Elikkä siis, seuraava onkin sitten Alfa Omega ja sen saa Battleonista. Battleonista. Jahas. Täältä shopista esimerkiksi ostettua, tai sitten sen saa täältä Clash-merkestä, mutta se on silloin memberi-versio. Muistakaa se, ihan hyvä klassi. Ja sitten seuraava klassi onkin Blood Ancient, ja sen saa Safiriasta. Se on ihan hyvä klassi tuossa. Noin hieno punainen tuolla, niin sen saa siitä sitten. Siihen tarvitaan 25 noita, että se voi tehdä. Ja sitten seuraava onkin sitten Blood Titan, ja sen saa Green Quark Eastistä, eli täältä syvältä tuosta. Se on siis memberi-versio, jos ostatte aseella, niin se on free-versio. Tämä on memberi-versio, noin. Ja sitten seuraava on Car Shaperi, mutta sen saa siis Special Shopista. Ja mutta siihen vaaditaan 15 kuukauden memberi. Ja sehän oli täällä jossain. Muistaisi vaan tuossa. Eli 15 kuukauden memberi siinä. Noin. Ja sitten on vuorossa Chrono Corruptori. Se on siis rare. Sitä en näytäkään, koska se on rare. Sen sai joskus. Kalenterin mukana tuli. Ja sitten on vuorossa Junin klassi, ja sen saa siis tällä hetkellä vain ja ainoastaan Battleonista. Sen sai joskus aikoinaan muualtakin, mutta nykyään sen saa vain Battleonista. Clash Shopista, eli täältä se on tuossa. 2000 maksaa, ja ennen se maksoi 300 tokenia, jos ei väärin muista. Nyt se on 2000 AC:ta sitten. Se on nyt hurjasti kalliimpi, toisin sanoen. Ja seuraava klassi on sitten Dragon Slayer, ja sen saa Lairista. Eli täältä. Täältä, eli Lairista. Olisiko sulla tästä? Juu, täältä. Se voi sitten nostaa, kun nyt kuesti tehnyt ensinnäkin. Ensimmäisenä. Ja seuraava paikka onkin sitten Firestormi. Sieltä saa Elemental Dragomancerin. Ja siihen tarvitaan Reputation Rank 10. Muistakaa se, että ette saa ilman sitä Reputation Rank 10 sitä täältä ostettua. Ja seuraava onkin sitten Evoloid Leprauchen, ja sen saa lakpaikasta, mutta sinne ei pääse. Katso sitten pääse sinne, mutta se on sitten niin kuin seasonal, eli vuoden. Sitten kun vuosi vaihtuu, niin se on vuoden päästä suunnilleen täällä taas. Ja sitten, mistä saa tuon Hork Evaderin? Sen saa täältä. Hork Evaderin siis täällä päin. Siihen tarvitaan Hork, oliko se nytten, Hork Rank 10. Täältä shopista, jos se väärin muista. Siinä se on. Hork Reputation Rank 10 vaaditaan. Ja sitten seuraava paikka. Seuraava esine on näitä on niin paljon, tämän Mindbreaker, ja sen saa siis shopista. Sun pitää ostaa
12 000 AC, että sä saat sen. Ja se on siis... Se ei ole täällä, vaan se on täällä jossain todennäköisesti. 12 000 AC täytyy ostaa, eli siinä. Se on member class, siis muistakaa se. Ja tota noin... Siis... Seuraava paikka on sitten tuolla... Katsotaas... Necromancer, sen saa Necro... Toverista. Kirjoitin sen väärin. Exit. Täältä sen saa siis. Nekrotoverista. Siinä tarvitaan todellakin Doom Moon reputatioran 10, koska Nue Necromon ikon vaatii sen. Noin. Ja sitten... Mutta siis tämä minun Necromancerin nostettu AC:lla, eli älkää viitatko siitä. Ja Paladin Highlord Classin saa, kun ostaa action-figuurin, ja se on siis täällä. Katsokaas näin. Hero Mart, tuosta sen saakin sitten. Siinä on Paladin Highlord Class. Ja seuraava, ja siinä onkin sitten... Paladin Slayer, ja sen sai, tai saa, kun ostaa 2 pakettia noita kortteja, pelikortteja, tuohon yhteen peliin. Se on täällä todennäköisesti, siinähän se onkin. Ei se ole tämä kauppa, todellakaan. Mikäs se näistä nyt sit oli? Ei se ole tämä. Tuossa. Sen saa täältä sitten ostettua. Ja seuraava on sitten Pinko Manseri. Se on siis rare. Sitä en voi näyttää näistä paikkaa. Sen sai Belensin syntymäpäivä shopista. Ja Prismatic Love suittiakaan en voi näyttää, koska... Sitäkään ei ole. Se on vuodelta 2012. Se on seasonal esine. Se voi tulla seuraavana vuonna uudestaan. Eli tänä vuonna ilmeisestikin. Ellei tämä sitten ollut... No joo, tämä tulee uudestaan kuitenkin. Kyllä te näette sen sitten. En tiedä, onko se sama nimi, mutta se on klausuitti kuitenkin. Ja sitten Pyromanseri. Sen saa Xan Keivistä. Tokeneilla merkittyä. Merkeklassi kyseessä siis, eli helppo saada, täytyy... Weekly. Siinä. Ja saa täältä 84 Surplus tokenia tai sitten 2000 aseita, ihan sama kumman otatte, mun mielestäni. Enkin ihan rahaa ostaa sen tietysti. Ja Time Killer, Special Shopista siis. Täytyy ostaa tämän vuoden kalenteri 2013, jos haluatte sen. Ja se on tuossa. Se shoppi, sen saa tästä siis näin. Hieno. Ja sitten on vielä jäljellä Trollspell. Sen saa siis Lord Taskista myös. Siihen tarvitaan tämä, sitä koskaan muista. Troll, reputation rankki 10. Että sä saat sen tätä ostettua. Noin, hieno juttu. Ja sitten on vielä jäljellä Vindicator of Day. Se on siis rare. Sitä ei saa enää mistään. Se oli kerran.
tuolla, oliko se nyt joku terrarium vai mikä se paikka nyt olikaan, mä en muista sen nimeä. Sen saa kuitenkin sieltä, sillä ei mitään merkitystä enää, koska sitä ei ole olemassakaan. Joten tämä video taisi sitten olla tässä, eli hienoa, että katsoitte, mutta nyt on aika sanoa hyvästi. Eli morjesta. Toivottavasti tajusitte jotain tästä, en pitää tajuta. Rakkaat shubbaajat ja katselijat. Ensi kertaan, niin moro!